Minulta kysytään usein sitä, miten minusta tuli pappi. No, olen tavallisesta kristillisestä kodista kotoisin. Ja sitten lukion loppupuolella aloin itsekin kiinnostua syvemmin uskon asioista. Mahdollisina ammattivaihtoehtoina siinä vaiheessa mielessä olivat arkkitehti, kuvaamataidon opettaja tai pappi. Koska lukion ylioppilaskirjoitukseni osuivat päällekkäin taideteollisen korkeakoulun pääsykokeiden kanssa, en voinut sinä vuonna hakea sinne opiskelemaan. Päädyin hakemaan teologiseen tiedekuntaan ja sainkin sinne opiskelupaikan. Teologian opiskelu oli antoisaa. Se haastoi tutkimaan omia näkemyksiä asioista monelta kantilta. Opintojen edetessä minua alkoikin sitten enemmän kiinnostaa tieteellinen uskontotutkimus, ei niinkään työ kirkossa. Ja siksi valmistumisen jälkeenkin jatkoin vielä hivenen opiskeluita historiasta ja filosofiasta. Samalla tein koko ajan opintojen ohessa töitä muun muassa Alkon myymälässä ja pohdin sitä, mitä haluan omalta elämältäni. Sitten vastaan tuli asevelvollisuuden suorittaminen ja minä valitsin toteutustavaksi siviilipalveluksen seurakunnassa. Ja oikeastaan vasta sen kokemuksen myötä aloin pohtia uudestaan kirkossa työskentelyä. Näin sen, mikä tässä työssä minusta on tärkeää, se ihmisten elämien kohtaaminen ja tukeminen ja arkinen usko. Niinpä sitten lopulta 4 vuotta valmistumisen jälkeen hain töitä kirkosta ja sain lyhyen sijaisuuden seurakuntapappina. Kun se pätkä lähestyi loppuaan, avautui oppilaitospapin paikka, ensin sijaisuutena ja ajan myötä myös vakituisena virkana. Ja tässä olen tänäänkin. En olisi millään osannut suunnitella tätä polkua näin, mutta kaikesta siitä, mitä matkalle on mahtunut, on ollut hyötyä työni arjessa ja iloa elämässä. Missään määrin en ollut valmis siinä vaiheessa, kun yliopistosta valmistuin. Enkä ollut valmis sittenkään, kun kirkkoon tulin töihin. Nyt 16 vuotta papin töitä tehneenä olen jo kypsempi, mutta valmis en kai ole koskaan. Minun pitää olla yhä altis kasvamaan ja oppimaan. Ja näin ajattelen sen kaikilla olevan. Oli oma kutsumus sitten mihin ammattiin tai elämänpolkuun tahansa. Aina jää varaa kasvaa.